Päivää. Päivää. Onko täällä puhelinta? On. Voisinko mä soittaa? Mulla jäi mummo katujyrän alle. Ette voi. Päivää. Päivää. Onko täällä hinausköyttä? On. Mulla on auto tuo katollaan ojassa. Voisiko lainata? Ette voi. Päivää. Päivää. Onko teillä sokeria? On. Mä leivon kotona, voisiko saada vähän lainaksi? Ette voi. Päivää. Päivää. Voinko mä muuttaa sun luo asumaan? Totta kai. Ota jääkaapista kaljaa ja mennään olohuoneeseen kattoon pornoa. Päivää. Saisinko mä lainaks tuohon? No ette saa.